Terve, se olisi Juso täällä taas, ja äijät, mun ura on ohi, sillä koko kansan Teppo on exposannut meikäläisen. Jos teitä enemmän kiinnostaa, että kuka on Teppo, niin mä tein Teposta tommosen syväanalyysivideon, mikä oli ainakin mun omasta mielestä siis tosi hyvä video. Mutta eipä jaaritella pidempään, tässä on Sontaboksi Jusu. Tän päivässä paskaboksissa meillä on boksin lisäksi myös leivän päällä paskaa. Tällä kertaa tää ei ole luutun paskaa, vaan tää on Jusun paskaa. Siis luutto ottaa aika paljon lämpöä, jos mainitsee noista kakkavideoista, niin mun mielestä kansa ei saa ikinä unohtaa luutun kakkavideoita. Ja mä oon kanssa kuullut huhua, että luutto olisi tehnyt Teposta rikosilmoituksen ja sitten Musta ja Novasta uuden rikosilmoituksen juurikin noiden kakkavideoiden mainitsemisesta. Eli Jusu Joni on 12V Jonne, joka kuvaa ihan vitun paskaa sisältöä, tekee klippejä muiden nimellä, koska hänellä ei itsellä kontentti riitä. Hän on tehnyt esimerkiksi Megarokkistarasta, Kiarasta, Juuliasta, Minusta esimerkiksi videon. No niin Teppo, mä exposaan sut takaisin. Mä en oo ikinä tehnyt Kiarasta videoa, mä oon vaan maininnut sen mun videoilla. Fake news! Teppo exposed! Se murtautui tänne mun kämppää, varasti mun huumeet ja käytti ne vielä itse. Tässä pitää ymmärtää, että kyllähän meidän pitää testata, että onko ne huumeet oikeita ennen kuin me voidaan mitään pidätystä tehdä. Joo, me löydettiin täältä huumeet, mutta valitettavasti me käytettiin ne testatakseen, että ne on oikeita. Ja sen takia me ei voida tuomita Teppoa mistään rikoksesta. Ei meillä on nyt... Meillä ei voi niistä huumeista enää. Niin, me ei voida pidättää häntä. Lisäksi varasti mun telkkarin, mut mun piti hakea se takaisin tänne. Siellä ei ollutkaan huumausaineita, niin hän ei halunnut pitää sitä FBIn takavarikossa. Tässä Teppo valehtelee myös. Ton television sisältä löytyi yli 2 kiloa kokaiinia. Jusuhan on siis alikehittynyt pikkuinen goblini, joka on tehnyt fanivideoita Pinkkupinskun kanssa, jotta hän saisi ensimmäistä kertaa pimperoa. Tää on kanssa totta, mä en ole ikinä nähnyt alastonta naista. Joten, jotta te katsojat ette joutuisi kärsimään samalla tavalla kuin minä olen kärsinyt, kääntykäämme kokemusasiantuntijoiden pariin. Antakaamme Maketsille ja Lassi Kulmanille puheenvuoro. He kertovat, miten saada seksiä naisilta. Se on Lassi, muna aina kovainen ja tässä on Make semikovainen. Ja me kuvataan tosiaan videoja, että 5 vinkkiä, kuka saa pilun? Lassi vaan lihoo ja kaljuuntuu silmissä. Poika voisi lopettaa baareissa pyörimisen ja äänittää niitä biisejä lisää ennen kuin 15 minuuttia parrasvaloissa loppuu. No, jos sä oot saa naista, ei sillä sanalla. Sun joo, pitää olla täysin kohtelias ja kohdella naista kuin priimaa kamaa. Niin. Lassilla on varmasti paljon kokemusta priimasta kamasta. Kehut silmiä. Ensin, että sulla on kauniit silmät. Kuka kehu silmiin saaneet? Sitten sä, että sulla on hyvät tissit ja hyvä persä, niin kyllä se pilluukin sieltä irtoa. No niin. Miten sä saat, jos se kehu pois se persettä? No. Tolla tavalla. Okei, äijät. Tässä on hyvä tapa kehua naisen persettä kuulostamatta kriipiltä kuumerilta. Hei lady, ripuloitko tolla perseellä usein? Se on niin iso, että sieltä tulee varmasti paljon paskaa. Siis kyllä toi ainakin luuttuun toimis. Pitää aina antaa anteliasta kukkia, herkkuja, suklaata. Se auttaa tosi hyvin. Musta tuntuu, että Lassi Kulman tietää paljon anteliaasti antamisesta. Lassilla on ahnas persereikä. Ja tai jos niin kun sä haluat pillua, niin kysyt vaan suoraan. Mä haluun pillua tänä iltana. Vittu, sä saat tolla tavalla päihis. Mä lyön vaikka veto, että toi oikeesti toimii. Meinaan, jos sä vaan lasket sun standardeja tarpeeksi alas, ja sä käyt kysyä vaikka 100 naiselta, että voidaanko panna, niin ihan varmasti yksi sekopää siihen suostuu. Sulla pitää olla kliiniä, sheivattu, kunnon sheivattu. No. Perse. Okei, okay, mitäs tää perse liittyy pilluun panemiseen? Siis tästä vastauksesta oikeasti taas tulee mieleen, että Lassi saattaisi olla enemmän miesrintamalla kuin naisrintamalla. Nimittäin, kuka kotiansa siivoaa, sinne vieraita odottaa. Koska ei varmaan ketään heteronaista kiinnosta, onko miehen perseessä karvoja. Mutta toi taas saattaisi olla semmonen asia, mikä kiinnostaa homomiehiä. Top homomiehiä. Tätäkin videota varmasti ainakin yksi semmonen katsoo, joten hän voi esittää oman näkemyksensä kommenteissa. Maketsi taas osoittaa suurta ymmärrystä naisten toiveista ja mielihaluista. Maketsi on varmasti suuri nussia. Nyt kun mä olen pelastanut kaikki mun katsojat selibaatilta, voimme palata takaisin Teppoon. Lisäksi hän häksää CSK:ssa 5 euron ryssäpaska koodeilla, varasti
puhelimen Ronia-nimiseltä Exältä varmaan toivoessaan, että tämä Ronia tulisi hakemaan tämän puhelimen takaisin, että hän saisi lisää piparia. Tai edes maistiaisen siitä. No toi oli vaan Tepolta ihan jäätävä projektointi kaikista asioista, mitä se on tehnyt, mutta ok. Meidän pitää kumminkin muistaa, että tämä Jusu, Joni, on aloittanut Ukrainassa sodan. Mä oon tosi pahoillani oikeesti, äijät. Meitsi ja Selesky ollaan skämmätty miljardeja valtioilta, jotka on lahjoittanut rahaa Ukrainan sotaan. Nämä kaikki rahat on käytetty geenimuunneltujen kissatyttöjen valmistamiseen sekä luutun kakkavideoihin. Oho! Sä olet hommannut leikkiaseita. Nämni-efekti. Niin, ei me niitä oikeita aseita voida videolla näyttää, kun ei mulla ole mitään aselupia. Onhan mä kuitenkin suuri sotarikollinen. Meiltä löytyy Selenskyn kanssa vaikka millaisia ohjuksia ja hävittäjiä. Ole nyt hiljaa, Nick! Niin mä haastan sut Vammalan sivan takana yksi vastaan ykköseen. Se on semmonen Nibola Boxing Eventti Vammalan sivan takana. Jusu tullaan kidnappaamaan tätä tapahtumaa varten, jos et ilmaannu itse päivää ennen paikalle. Sitten alkaa nännit niin sanotusti niboloimaan. Eli mun pitäisi ilmestyä jonnekin vitun Vammalan sivalle 24 tuntia ennen kuin toi itse tappelu tapahtuu. Muutenkin voi olla vähän vaikeeta löytää enää sivaa Suomesta. Mistä johtuu, että aina kun pitää keksiä joku fiktiivinen paikka, niin se on aina Vammalan siva. Nova Pelivideot kanssa sanoi joskus videolla, että meitsi asuu varmaan jossain Vammalassa, ja ihan vitun moni usko sen. Että henkilökohtaisesti, jos pitää keksiä joku fiktiivinen osoite, niin meikäläinen ainakin sanoisi Röllitie 69A. Esim. Tämä play-buttoni, mikä tässä nyt on tässä ylhäällä, mikä mä tähän nyt laitan. Tää on aivan täys feikki. Jusu on itse tehnyt tän play-buttonin ja laittanut tähän nuo tekstit, että 100 000 surprisea. Vittu, aivan täyttä paskapuhetta. Luuletteko te oikeesti, että YouTube myöntäis maailman etsityimmälle rikolliselle, joka on myös terroristi, jonkun YouTuben play-buttonin. Sen huomaa tästä väristäkin, että on selvästi tehty lumesta jäädyttämällä, että joka ikinen täysjärkinen, joka on vähänkin järjissään, ymmärtää tämän asian. Tää on totta. Te pystytte huomaamaan, miten noi kirjaimet on alkanut lähteen tästä pois. Se johtuu siitä, että jää sulaa. Tää on täysin feikki play-buttoni. Siinä on vieraileva tähti Olavi. Olavi, mitä sinulle kuuluu? Mulla on sulle hyvä neuvo. Sä voisit mennä partioon, opetella solmuja ja hyötykäyttää sitä solmutaitoa. Mä eka kelasin, että Teppo sanoi, että mee Jusu parturiin, mikä olisi ollut aika hyvä roustaus. Mutta valitettavasti Teppo, mä olin partiossa. Mutta Santtua vastaan en ole tappelemassa, koska se hakkaisi mut 100:lla. Mut hakkaisi mut ihan etsillä kuule paskat pihalle. Silleen, että kakat lentäisi seinille. Ja peräsuoli repeis. Ei kantsi Teppo puhu paskaa tai Santtu ilmestyy sun oven taakse ja heittää sut seinään niin, että susta ei jää ees mitään mössöä jäljelle. En haluis pelotella, mutta Santtu käy salilla. Ja nyt tyyminen näyttää menevän. Hänen kaveri XD Gamer 37 kuvaa videota. Yläasteella kuoli ne paritanssit, niin mulle annettiin joku läskipari, niin mä vaan kävelin vittuun sieltä. Voi kuule Jusu, sä voisit antaa niitten bunkerotyttöjen snapit mulle, niin mä voisin kuule sit käydä itse ne hoitelemassa. Tosta snapista nousi aikanaan ihan vitullinen halo Redditissä. Eihän mä tietenkään enää aikuisena ihmisenä tekis noin törkeästi kellekään. Ihan vaan oikeastaan sen takia, että kukaan ei voi enää pakottaa mua tanssimaan kenenkään kanssa. Mä en halua tanssia, mä en halua koskea naisiin, mä haluan pelaa CS:ää ja juoda ES. Valve, missä kakhe? Hiljaa nyt vitun neek! Sä et oikeesti voi vittu Jusu sanoa tolleen. Tajuuks sä, että noilla voi mennä vitusti tunteisiin toi? Siis ei se mitä sitten jos on vähän pullee? Niin mieti jos se tyttö vaikka näkis tän sun snapin. Sille tulisi joku syömishäiriö ja se kuolis. Miltä sus tuntuis? Ei se kyllä niin rasvavarastoilla ole kuolemassa mihinkään vuosikymmeniin. Homo. Jusu on gei, sillä se on ei ja naapurin kissa. Tässä neitsyyden vei. Pautskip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 
No, meikäläisellä kyllä on diagnoosi aivotärähdyksestä, että
aika tärähtänyt yksilö, ihan niin kuin kirjaimellisesti. Luotettavan lähteen mukaan Jusu on mukana Elon Muskin projektissa, jonka tarkoitus on tuoda marssilaisia Suomeen. Suomesta tulee testialue, eli mitä noi marssilaiset nyt varmaan tekee, ne tulee varmaan raiskaamaan kaikki miehetkin. Teppokin on siinä listalla, mutta mun pitää kyllä lähteä maanpakoon täältä Suomesta. Kiitos vaan sulle, Jusu. Tämä on totta. Jos teitä kiinnostaisi siittää avaruusolento, niin jättäkää kommentteihin lyhyt kuvaus itsestänne. Niin minä ja Elon Musk valitaan muutama onnekas lisääntymään avaruusolennon kanssa. Mutta toi on Tepolta tosi rasistista ja xenofobista olettaa, että kaikki avaruusolennot olis Marsista. Teppo, häpeä! Piilotettu sota saatanaa vastaan. Ja väitetään, että maan alla tunnelistossa olisi asunut tämmönen maan ulkopuolinen rotu nimeltään Zeta. Siis ne on ihan vittumaisia otuksia. Onks tää se klonkku? No vähän niinku näyttää siltä. Ehkä vähän pelottavampi. Niiden tarkoitus on luoda ihmisen ja marssilaisen sekasikiö, eli geenimanipuloitu ihminen ja marssilainen yhdessä. Sehän ei ole mitenkään mahdollista, koska näillä marssilaisilla on aivan jäätävät vehkeet, ja ne näyttää ihan ihmeellisiltä örkeiltä. Jusu on ensimmäinen tämmöisen marssilaisen ja ihmisen koetulos, niin voitte itsekin siitä huomata, että hän on aivan erinäköinen kuin normaali suomalainen ihminen. En mä tiedä, toi on naisia pysäyttänyt muakaan panemasta, tai siis en oo ikinä nähnyt naista alasti. Teppo, missä on? Miten tunnistat maksuhäiriö muijan? Mä oikeesti pahoittelen kaikista sotarikoksista, mitä mä oon tehnyt, mutta kun te saatte mun ja Zelenskin tekemät kissatytöt omaan käyttöönne, niin te ymmärrätte, että me tehtiin se pelkästään ihmiskunnan parasta ajatellen. Jos te haluatte oman kissatytön, niin suunnatkaa osoitteeseen jusunbalsit.com. Mulla olisi kans vähän näitä FBI-tarroja, mitkä jää tuolta musavideolta yli, niin mä voisin myydä nää kanssa siellä. Tilatkaa, jos tilatututtaa, tykätkää, jos tykätytyttää, ja me tavataan seuraavassa videossa. Hei, hei!